Hei, onko se provinssi täällä? Mistä se alkoi oikein? Olikohan tuolla joku loppu? En mä edes. Siis, ei me vaan päästä nyt alkuun. Mut käydään täällä. Mitä me ostetaan täällä? Mitä sä syöt lauantaina? Tällaista pitkäkarvasten kissojen raksuja. Joo. Otatko sä jotain? Oisko täällä jotakin... Mites tommonen, ettei paskaa niin pahalta? Voisi olla ihan kätevä. Niin. En tiedä, tai sitten tommonen... Täällä on noita... Hei, tuolla ei katsottu noita... Karvapalloja. Tarvitsitko se sellaista? Joo, jos mä kovasti nuolen turkki. Okei.